Franski ja Kovenko ampuu. Korapäin edessä olevaa Santeri Virtasta, joka karkaa läpi. Virtanen! Santeri Virtanen iskee Saipan avausmaalin, joten jos Jukurit iski alivoimalla, niin sitten iskee myös Saipa. Toiseen erään on Mikkelissä nähty 2 alivoimamaalia ja Santeri Virtanen karkaa nokikkain Sami Rajaniemeä vastaan. Kauden toinen maali, se syntyy Santeri Virtaselle makeaan paikkaan. Virtanen, joka jo alkulämmittelyillä tuuletteli maaleja.